Sattuks? Oi vittu! Mun selkä ja... Oh! Mitä vittu sulle kävi? Oh! Oi vittu! Mitä vittu sulle kävi? Pannutti tohon kulmasta. Oi vittu! Joo, en tee tota enää. Ai vittu mun sormi. Oi vittu. Pannutti. Veti barssi yli, osu tohon kulmaan siitä tango yli. Joo, mä en teille kokeilla sitä baarsia. Oi vittu mun sormi. Nyt sun takia mulla meni toi Ai vittu. Nyt mulla meni fiili. Ai vittu mun sormi. Murtus. Ei. Mä puhutaan noita mun. Näytä.